Morjes vaan. Vasenkätiset on monesti värisokeita, enemmän tai vähemmän, minäkin. Ja mä tilasin tässä värejä maalatakseni tämmösiä hopeinen kuu Luomerelle siltaa maalauksia. No, tilasin ja maalit saapuivat tänään. Se, että niitä on 6 purkkia. Yksi on hopeinen, sen mä erotan. Ja ne muut on kultaa ja kuparia ja enemmän ja vähemmän kuulemma erilaisia. Mun mielestä niin se ei ole mitään eroa. Ne 5 on kaikki samaa väriä. Mä näytän teille. Ja morjes sit vaan saman tien. Joo. Siinä ne maalit nyt ovat ja kyllä mä ne käytän, mutta mitä sävyeroja niissä on, niin ei kyllä avaudu minulle. No, eipä näitä missään galleriassa koskaan kyllä esillä pidetäkään, ettei sen puoleen mitään ongelmaa ole, kunhan nyt suttaa jollain värillä.